Tervehdys. Potilaana tämmöinen Bosch Serie 2 Speed Perfect pyykinpesukone. Tuosta näkyy tyyppikoodi. Eilen illalla tämä pesi ihan ok, mutta kun tuli linkouksen aika, niin siellä pyöri ainoastaan moottori. Rumpu ei pyörinyt ollenkaan. Jotain vikaa. Ja kun rumpua pyörittelee, niin sieltä kuuluu semmoinen laahaava ääni. Tästä pitää nyt avata takakansi ja katsoa, että mikä siellä on. Onko siellä hihna poikki vai mikä siellä on ja mikä on aiheuttanut tuon pyörimisen loppumisen. Siellä tuntuisi olevan vieras esine tuolla rummun ja altaan välissä tai jossain sisällä, mutta se selviää vasta kun avataan takakansi ja katsotaan mitä siellä on. Yleensä vierasesineet poistetaan, jos laitteen pohjassa on tyhjennysletku paikka, niin sitä kautta tai laitteen, koneen rummussa olevan lämmitysvastuksen kautta. Lämmitysvastus voidaan irrottaa ja siitä avautuu sitten näkymä sinne. Mutta jatketaan tästä, siirretään kone paikalta ja aletaan tutkia. Kyllä, hihna on irronnut paikaltaan. Tuolla on alempi hihnapyörä, joka on tuossa moottorissa. Sitten ylempi, joka on rummussa. Ja mikä on tämä ääni, joka kuuluu tuolta rummusta? Nyt sitten ihmettelemään, että mitä siellä rummun säiliön ja itse rummun välissä. Ei tullut ihan alussa mainittua, että aina kun avataan koneen takakansi, niin pitää tuo laitteen virtajohto irrottaa verkosta, eli töpseli pois seinästä. Vierasesine irrottaminen. Tässä on varmaan joku pohjaletku tuolla, mutta kaikista parhaiten, tai ei oikeastaan kovin hyvin, mutta ainakin voisi yrittää, niin on tuo lämmitysvastuksen irrottaminen. Se on kiinni tuossa 10 millin mutterilla. Kokeillaan irrottaa se. Ja tosiaan nyt on se irrotettu se verkkojohto, että riskiä ei pitäisi olla. En tiedä mitä sieltä löytyy. Tuommoiset parikymmentä vuotta sitten edellisessä koneessa sieltä löytyi rintaliivin metalliosa, mutta se oli toinen juttu se. Se me laitettiin vakuutukseen. Siitä menee tietysti oma vastuu. Laaja kotivakuutus korvaa yleensä tällaiset vahingot. Tuosta on nyt irrotettu 10 mm mutteri tai 10 mm kannalla oleva mutteri. Sitten siinä on tuossa mutterin vieressä on lämpötila-anturi, joka lähtee vetämällä irti. Lämmitysvastus on kiinni tuommoisessa kumitiivisteessä, joka on aika tiukasti tuossa rummussa. Käytin liukasteena WD-40, se auttoi. Sain tuon kumin pois. Ja vähän kun tuossa jo kattelin, niin siellä oli joku prikka tuolla. Ainakin yksi löytyi. Katsotaan, tämä pitäisi saada tämä vastus kokonaan pois. Katsotaan, saako, kun puukapulalla vääntää tätä rumpua ylöspäin, niin lähtisikö se tuo lämmitysvastus kokonaan pois.
Mulla oli tuolla jääkaapin ovessa tuommoinen erittäin voimakas neodyymimagneetti, jonka minä ruuvarin päähän lätkäsin, tai se lätkäytyi. Se halusi liittyä ruuvarin kanssa sotilaalliseen liittoon, ja sillä se lähti tammonen sieltä. Tämä on ollut aika pitkään siellä, en ymmärrä mistä ihmistä tammonen on kotosi. Sain lämmitysvastuksen irti, kun tuommoisella puukapulalla väänsin tuosta ylöspäin. Se edellyttää tosiaan sen, että tuo kumitiiviste on irti. Nyt sinne pääsee taas vähän vapaammin kopeloimaan. Katsotaan, jos uskaltaisi ton magneetin tuosta työntää jonkun vaikka rautalangan päästä. Rautalangan voisi sitoa tuosta magneetin reiästä läpi ja työnnellä jäykällä rautalangalla tuolta sisätiloista. Joku esine siellä on. Ainakin yksi löyty. Tuo vähän heikosti näkyy. Oikein tarkkaan katsoa, niin tuossa se näkyy tuolla vastuksen reiässä tuo naula. Mä ihmettelin, että miten tämä nyt oikein, kun toiseen päin tämä pyörii ja toiseen päin, niin kun pyörittää, niin se jumittaa. Onneksi oli tuolla. Se pitäisi lähteä ihan nostamalla pois. Taas oli siitä magneetista apua, sillä sen saa aika kätevästi nostettua sieltä pois. Kuunnellaas vähän. Ei kuulu mitään. Se taisi tulla kuntoon. Oli kyllä aikamoista tuuria, että se naula oli tuolla päässä rumpua, missä oli tuo kurkistusaukko, eli lämmitysvastuksen aukko. Mutta toisaalta tuonhan olisi nähnyt, jos se olisi ollut täällä lähempänä luukkua, kun olisi oikein tarkkaan katsonut. Se oli kyllä aika hyvin piilossa siellä. Nyt olisi hyvä huuhdella tuo rumpu. Siellä oli vähän roskaa, niin lähtee sieltä lämmitysvastuksen aukosta, niin tulee sieltä paskat pois. Moniurahuhihna näyttää hieman kuluneelta. Taidan tilata siihen uuden hihnan. Tämä hihna on ihan älyttömän helppo vaihtaa. Tuossa on tuo yksi ruuvi tuossa takakannessa, mikä irrotetaan ja sitten luukku auki ja hihna on näkyvillä. Tämä on hieman kulunut. Tilanpa uuden. Tuonne rumpuun painepullolla suihkuttelin emäksistä pesuainetta ja huuhtelin kuumalla vedellä. Tässä on se pieni riski, että sitä vettä menee väärään paikkaan, kuten tuohon moottoriin, joten kannattaa käyttää harkintaa. Vastus meni paikalleen samalla tavalla kuin se irtoski. Sitä saisi just sen verran nostettua, että se menee tuonne. Siellä on semmoinen ohjuri tuolla rummun sisällä, johon se vastus osoitetaan. Sitä ei oikeastaan voi edes väärin asentaa. Tuo tiiviste solahtaa paikalleen hyvin helposti, kun käyttää taas WD-40 liukasteena. Se on erittäin hyvä aine moneen tarkoitukseen. Tuossa näkyy tuo lämpötilaanturi. Se on vielä työntämättä paikalleen. Siihenkin pitää laittaa liukastetta, että se menee näpsäkästi tuonne paikalle. Se on
pitää vielä tuupata sinne. Sitten hihna seuraavaksi. Hihna on paikallaan yllättävän ohuella, kapealla hihnalla tämä Turkin poikaan ja tyttärien valmistama Bosch on. Mutta kai ne on sen lujuuslaskelmat tehnyt sillä tavalla, että se kestää ainakin aikansa. Nyt meillä on siinä koottuna. Nyt tietysti vähän jännittää, että pitääkö se tuo vastuksen tiiviste, mutta sieltähän se on lähtenyt ja minä sitä pahasti murjon. Tuo rumpu ei pitänyt mitään ääntä, kun pyöritti. Nyt tuolla moottori jo vähän ja huutaakin. Se huutaa sitä, että päästään kohta koepesulle. Voi miten jännittävää. Poistopumpun puhdistuksen suoritin siten, että otin tuon poistoletkun tuolta seinästä pois, irti. Sen jälkeen suihkuttelin sinne vahvaa emäksistä pesuainetta tuonne letkuun. Silleen aika reilusti. Sitten kiinnitin sen tähän suihkun ulostuloputkeen. Väänsin tuohon täydet lämmöt päälle ja tuolta hana auki. Niin tuolta sitten kun avasin ton tyhjennyspumpun tulpan, niin sieltä tuli sitten ulos kaikenlaista. Siinä on nyt koepesu käynnissä. Sehän toimii just niin kuin pitää. Tämä on ollut oikeastaan aika hyvä laite. Tämä on meillä 5 vuotta ollut. Tämän hinta oli jotain 300 €. Tämä ei hypi eikä pompi. Tämä on hyvin hiljainen. Ohjelmia nyt ei ole hirveän monta, mutta mitäpä sitä tarviikaan. Kaiken pessee 90, niin tietää ainakin mitä saa lopputulokseksi. Nämä kannattaa pitää puhtaana. Sinne kertyy kaikenlaista ja se kannattaa se kuuma pesu tehdä sitten, että saa kalkkeumat pois. Tosiaan niin tommonen huuhtelu, minkä äsken tein, niin se on ihan hyvä tehdä joskus. Siellä saattaa poistopumpussa olla kaikenlaista tauhkaa. Villasukista lähtee aika paljon roskaa. Mutta tämä oli tässä ja remontti näyttää ihan onnistuneelta. Kiitoksia mielenkiinnosta.